045 2600 metriä. Se on saatana 10 tonnin tuo ikkuna. Jos mie tulisin teille töihin ja sillä tavalla korvaisin tämän. Matti Nevala seisoi lumihangissa. Hän katsoi haikeasti alakuloista traktoriaan. Ei mitään runoja perkele, kun mitä tapahtuu? Keksit jonkun jutun. No eikä nyt uutisia voi keksiä. Ei täällä kuitenkaan mitään tapahtuu. Ette siis puhu ohjuksesta. Emme varmuudella voi tietää, mikä se on. Toistaiseksi käytämme nimitystä tunnistamaton lentävä esine. Mie taisi ehkä löytää jutu, josta minä voisin kirjoittaa. No sitten kannattaa lähteä jonkun muun kanssa ulos kuin tämmöisen yksinhuoltajan. Miksi mun yliluutantit on tuolla? Ja miksei kukaan viranomainen sano mitään? Hei, näistähän me voitais kirjoittaa. Onko mahdollista, että siinä olisi ollut ydinkärki? Ei nyt mitään ydinkärkiä. Kysymyksessä oli neuvostoliittolainen taktinen risteilyohjus. Sun olisi parempi lopettaa tää leikki, kuin antaa meidän miesten vaan hoitaa nämä hommat. Tuolla BBC, ABC, kaikki maailman kamerat sojottaa meihin. Lähdetäänkö tanssiin? Ai niin kuin ennen ydinsotta otetaan kaikki irti elämästä. Onkohan mulla kalsarit väärinpäin jalassa? Edessä on tilaa, että kassit raikkoo nyt jotkin joutopallot tuolla ja takaa poristaa.